Kellä? Tarvitsis videoida. Video on parhaillaan. Mikä vittu sieltä tulee? Masa! Siinäkin on kunnottu patukka. Striimi, sulla on vähän hommaa. Kiirettä kunnolla! Vara käsi. Vittu, tuu lähemmäs. Kiduk saada, nyt tuu nopeesti. Vittu, en mä pää yletä. Mä yritän, mä yritän. Hyvä striimi. Oi. Masa, näytä kalaa. Nostas toinenkin. Nostas tähän. Nyt on hieno valo siinä. Ei, nyt otetaan myös kummastakin kone. Anna mulle se kala. Tästä tuli vittu vuoden haukivideo. Tää on ihan niinku... Kato toinen, kato tätä toista. Kato sieltä, mikä vittu mötikkä. Oi. Foto. Onks video? Ei, foto video. Nostetaan ylöspäin. Mulla on pötkä.